No niin, terve taas. No tästä on kyllä joskus aikaisemminkin ollut ehkä puhetta tai ainakin vauhtipyörän kiinnityksestä, miten se on ruukattu laittaa kiinni. Mutta tässä kävi semmonen pieni juttu, että tästä oli tuo akseli irtaalla, niin en mä muistanut korjata noita pintoja kampiakselin päästä ja vauhtipyörästä, niin tehdään ne tälleen. Näytetään miten ne tehdään sitten, jos ei halua purkaa tai muuta. Mutta näytetäänpä nyt nuo pinnat ensin, minkä näköistä ne on. Täällä ainakin näkyy, on lähtenyt vauhtipyörä joskus irti, käynyt ylikierroksia tämä alakertaosuus tästä alakerrasta. Eli niin kuin tuossa näkyy, on patti. Tuossa on joku tappi, se on vähän korkea. Tuo ei oo patilla. Niin. Joo. Ja sitten vauhtipyörä. No, ei oo ihan hirviän paha. Mut otetaan sitten tosta ihan vaan rälläkkäkoneella patti pois. Noin, ja siitä tuli sen näköinen. Nyt siinä ei sitä pattia. Tuo ei oo enää koholla. Ja tuostakin otin tuosta toista reunasta vähän, se oli vähän sen ja tämän tuntoinen. Mut joo, melkein voisi laittaa hanskakki käteen ja hanska käteen ja mihin mä nyt pistin se jutuun. No voi jummiamme, tuon. Elikkä sitten otetaan vaan venttiilihioma tahanaan ja laitetaan sitä tänne pinnoille ja nakataan se tuohon akselin päähän ja pyöritellään aivan hulluna. Sitten voidaan välillä tarkistaa, että miltä näyttää. Vaatii lisää hinkausta. Siinä on vielä vähän pattia. Se ottaa rälläkkää. Myönnetään, oli vähän tuumaa, kun ei ollut suojalasit päässä. Ja jatketaan veivausta.
No joo, eikä siinä riitä tuosta vauhtipyörän pyörittelystä, niin mä näytän sitten valmiit pinnat. No siinäpä ne nyt näkyy, eli siinähän jo alkaa olemaan vähän vielä präkissä tuossa. Kohtuilla näkyy jo tuo kosketuspinta, että alkaa ottaa kaikilta alueilta, tai paitsi tietysti niistä, mistä väärällä köhti vähän pois. Ja vauhtipyörässäkin alkaa olemaan kosketuspinta jo aika hyvää. Parissa kohti on pientä kolua, mutta kyllä tuo välttää tähän hommaan. Ja tuolla on nokkaksi katkennutta tappia, ne saa jäädä sinne. Tehdään siihen uudet systeemit. Eipä se ole vauhtipyörä kiinni. No niin, siinä olisi vauhtipyörä kiinnitettynä, eli meikä on tuttuun tyyliin laittu tuo top ruuvit. Kierteytin ne tosiaan tästä vauhtipyörästä kampiaksi. Ja sit tommosta jotakin kovaa kierrelukitetta väliin, niin ne pitäisi olla aika tihiät. Eikä tästä koneen kasausvaiheesta varmaan se ei ihmeempiä. Siihen pitäisi vielä remmi laittaa paikalle ja semmoset. Mut joo. Ei kai siinä oo. Kun nakkoo vaan osia kasaseen. Todii, tehdäänpä semmonen täydenpalavelu penkkihomma. Lähetäpä noutaan penkitettävää koheen ja sen omistajaa myös kyytiin. Tän kohtapa näyttää mitä sieltä tulee, niin mennään hakees. No niin, siinä on päivän työkohe. Saa nähdä. No niin, aloitellaanpa sitten penkitys. Jännä nähdä minkälainen tämmönen jännä pikkusen lämpimäksi. Pelaa. Se on tullut tekemään himos töitä. Keskeytetäänpä videoita ja katsotaan, että miksei tää vehki käy. Joo, ei tässä ollut sitä 400 heppaa, mitä vähän oli luvattu. Niin siinä oli sytkennäkko oli aika vihkosa. Joo, ja seos oli vähän pielessä. Niin saatiin se nyt kuitenkin melkein 150 heppaa lisää, mutta ei olla 400 likikään. Ei jatko. No niin, no käytiinpä siinä Pemaria penkittää, eikä se
mennyt ihan niin hyvin kuin suunniteltiin, niin siitä jäi aika vähälle kuvaamishommat siitä. Oli kyllä monta kameraa mukana ja tarkoitus oli tehdä sitä ihan kunnon video, mutta eihän se onnistunutkaan, tai sitten vastoinkäymisten jälkeen ei jaksanut enää ruveta kuvaahankaan. Niin se jääkö nyt penkkivideo tämmöiseksi tyngäksi. Mennään takaisin Volvon kimppuun. Elikkä Volvohan on päätynyt siihen pisteeseen, että siellä olisi kone reijäsä, johtojakin vähän arvottu jo paikalleen, mutta itse en ole tää purkanut, niin muutama liiti on vähän ehkä kysymysmerkki, mihin ne tulee, mutta meidän pitäisi nyt ainakin sen verran niin pensalet kun laittaa paikalle, niin kokeilla, että tulisiko tänne bensiiniä, niin sillä voisi olla sitten pian jonkunnäköisiä käynnin lähtöä edellytyksiä, niin laitetaan tuo pönttö tuonne ja letku siihen ja kokeillaanpa laittaa virta päälle. Pumppu surisee. Ei tuu nestettä. Jaha. Justi. Sen verran kuitenkin on tehnyt, että on tankkiin kaatanut nestettä, että sen puoleen ei pitäisi olla ongelma. No ei se auta, kun saakeli ruveta kahtoa, että mihin se bensiini jää. Elikkä joo, katellaan tosta noita pumppua, miksei sieltä tuu bensa läpi, että jääkö meillä se bensa tähän putkeen, mikä on se tankissa tulee vai jääkö se tuonne suodattimeen, enkä tämäkin auto on sen verran aikaa seissy, niin täällähän voi olla vähän tankissa kintukkeumaa. Saakohan tätäkään irti? Kato, ei se täälläkään valu maa. Haetaanpa paine ilmaa, mitä siellä sanotaan. Okei. Tankissa lorisee. Elikkä silloinhan tuosta putkesta menee bensa. Joo. Mutta sitten toisaalta taas tuohon bensaputkeen kyllä tuonne konehuoneeseen siitä kyllä tulee ilmaa, että se niinkö puhaltaa. Mutta ei sitten ime bensaa. Jännä, miten se on mahdollista. Laitapa tuo auto vielä tuohon alas. Jos siellä olikin vaan joku pieni tukko tuolla, niin kokeillaan uudestaan virtaa päälle, jos se alkas bensan tulee sitten kuitenkin. En tiedä. Vaikeaksi se tämänkin auton synnyttäminen tuntuisi menevä. Liian kauan ollut häpiä parkissa.
jokainen aikana, vai miten se oli? No se purkki vielä tuolla, niin... Kyllä siellä pumpuääni heti muuttuu, kun rupeaa ahistaan tätä. Mutta ei sitä bensaa tuu. Pitääkö sitä vielä kahtua sinne tankkiin sitten? Siellähän tietenkin on jotakin vanhaa iloolientä varmasti, mutta pitäisi siellä olla uuttakin. En tiedä miten kamerassa näkyy, mutta on siellä sen verran bensaa, että kyllä sen pitäisi toimia. Mutta koitetaan tehdä jotakin. Jos sieltä sais tulee. Mutta niin. Siinä oli pieni pätkä pääkameraa. Tätäkin voi käyttää, jos tästä ihmiset tykkää, että en tiedä. Vähän arvotusta mitä se kuvaa ja mihin päin, mutta kokeillaan saada bensaa tuleen tuonne vehkeeseen. No niin, alkoihan sieltä bensavirtaahan, kun vähän pisti paluupuolen kautta vastapainetta tankkiin. Alako tulleen läpi. Joo, pikku juttu. Mutta pahoittelut teille, eiköhän keskeytetä video tähän kohtaan, niin laitetaan sitten seuraavalla videolla Volvo tulille ja käydään Dynoossa, kun tästähän tulee jo vähän pitkä video. Mutta veikkauksia otetaan vastaan, paljonko Volvosta löytyy voimaa. Siinä on ihan pikku kansi, eli 530 Kiinan venat, 49 läppärungot, jonkun oma valaamiste ja 2.5 alakerta. Koneteho veikkausta otetaan vastaan. Se on moro.